siis. Mitä minä nyt teen? Mitä jos kokeilisit salaista identiteettiä? Jaa. Paskaa. Ai ai. Pani turpaan. Oi oi. Palaan perse nyrkki. Pani paska. Poro tussu. Ransu. Kassi. Passi. Kusi. Susi. Minä. Tuupa paska. Poni. Poni. Mulla on sassus. Isä. Tarkoittaako tämä nyt, että me harrastamme seksiä? Idiootti. Olet poikani. Tervehdys, kun saa sangas! Hän oli rakastettava kuin se, mutta silti teki mieli lyödä häntä turpaan, aivan kuten siista.